Me ei tulla saamaan toimintakohtausta valmiiksi. Nykyään digitaaliteknologialla voidaan saavuttaa monenlaisia asioita. Tämä oli mainoslause. Järesoturihan on elokuva, joka nojautuu efekteihin. Että se ei ole pelkästään niin kuin, että efektit on vain lisukkeena, vaan se on osa tarinan kerrontaa. Että ilman efektikuvia meillä ei ole sitä tarinaa. Järesoturihan on hyvin eeppinen tarina, että siellä on monia tämmöisiä niin kuin massiivisia kohtauksia ja kuitenkin vaikka budjetti on ollut ihan hyvin, niin ei kaikki ole pystytty toteuttaa kuvauspaikalla, niin digitaalitekniikan keinoin sitten jatketaan näitä kuvia, että saadaan niin kuin laajuutta ja syvyyttä tarinaan ja mahtipontisuutta lisää niihin kohtiin, missä sitä tarvitaan. Viimeinen kuvauspäivä siellä Kopin autiomaassa Kiinassa, siellä kuvattiin tätä munkkiarmeijaa ja meillä oli 50 armeijan avustajaa siellä munkin kaupunkiin pukeutuneena. Tuuli aivan hirveästi ja oli kylmä. Ja ainoa ihminen, jolta on unohtunut sitten paksut vaatteet. Mä ajattelin, että kyllä siellä lämmin on, mutta ei siellä ollut. Hyvin kurjaa. No, joka tapauksessa saatiin kuvattua nosturin nokasta semmoinen laaja kuva, missä tämä munkkiarmeija etenee. Alkuperäiskuva näyttää varsin aneemiselta. Siellä on 50 ihmisen rypäs meillä niin kuin referenssin, että minkä kokoisia ihmiset on, että me osataan meidän digitaalisesta vastineesta tehdä oikein kokoisia. Nyt ollaan täällä Riihimäellä ja me ollaan täällä kaappaamassa liikkeitä meidän 3D-hahmolle. Noin leffan alkuosassa niin iso armeija kävelee sankarimme kanssa, joka armeija niin kuin suojelee sankaria kaikelta pahalta. Ohjaaja nyt haluaa sinne jonkun vaivaisen 10 000 vartioijaa tälle meidän hahmolle. Vuodessa tuommoista niin äärettömän isoa digitaalista massaa ihmisiä, niin joka ikinen pikku yksityiskohta, minkä siellä saa elämään pikkusen poikkeavasti tai niin näyttää, että se olisi niin jotenkin orgaaninen massa, niin tekee vaan lisää. Yksi nerokkaimpia ajatuksia, joka sinne joukkoon ollaan ympätty, niin on tämmöinen, että munkki astuu paskaan. Siellä kaikki muut on nukkumassa, mutta yksi munkki väistelee muita munkkeja siellä sitten, joka on nukkumassa. Ja tietenkin se sitten, joku on vääntänyt tortut siihen aavikolle ja se astuu siihen ja suutahtaa ympärillä oleville ja näin. Tosi se otos on niin nopea, että sitä ei tule ikinä näkemään sieltä, mutta jos tietää, että missä on, niin ainakin se voi hykerrellä. Se on ainoa kohtaus, mikä on kokonaan kuvattu niin kuin vihertaustaa vasten, että vihreät poistetaan ja rakennetaan se ympäristö kokonaan. Ohjaaja halusi näin, koska se haluttiin niin kuin hallittavat, uusivat ja hallittava ympäristö. Ja tekee kyllä hienoa työtä, sitten tulee hyvin tämmöinen ohjaajan sanoi niin Tim Burton-mainen kohtaus. Aika lailla viimeisiä, on nyt vielä joku viimeisiä tämmöisiä niin flashbackkejä niin kuin vanhaan Kiinaan, että missä hän on ollut miekkasankarina. Ja siellä hän muistaa tämän niin kuin oikein demonin kohtaamisen ja rupeaa muistamaan, että mitä meni oikein pieleen siellä vanhassa Kiinassa, että miksi hän on syntynyt tänne Suomeen. Ja se on hyvin yllättävä kohtaus, tämmöinen niin kuin hyvin, mitä ei ehkä, ja loppuratkaisu, mitä ei niin kuin todellakaan odota sillä kohtaukselta, että nyt sankari demoni viimeinkin kohtaa tuhansien vuosien jälkeen suolla ja ohjaaja ratkaisee sen aika hienolla tavalla. No ehkä kaikkein
näkyvin tai siis huomattavin näkymätön efekti Jade-soturissa on pajasta sisällä, jossa meidän päänäyttelijä kaimenee pajan sisälle. Ja jotta sen niin kuin, tavallaan suhdetta ex-tyttöystävänsä saadaan vähän korostettua siinä, niin siinä on päätetty istuttaa valokuvia. Ja tää tuli just myös tällä ihan yllätyksenä, että ei niin kuvilla tarvitse tehdä yhtään mitään. Eikä se ole kuin muutama tunti työtä, mutta se tuo tarinalle hirveästi, eikä sitä kukaan tajua, että siellä on jotain efektikuvaa, koska eihän nyt näytä efektikuvalta, että on valokuvia jossain seinällä. Ja sitten toivottavasti vielä huomaamattomimpia efektejä on vaijerin poistot ja kaikki tämmöiset, koska niitä on vaan tarkoitus häivyttää kaikki mahdollinen sieltä kuvasta, mitä ei haluta nähdä. Yksi esimerkki oli se, että meillä on tämmöinen pajalavaste tehtynä Eestin kuvauspaikalle ja me sitten mallinnettiin se yhtä kuvaa varten niin kuin digitaalisesti 3D-maailmaan. Ja yksi ongelma, mikä heille tapahtui kuvauspaikalla, että he eivät saaneet tarpeeksi korkeata kraanaa, että heidän pääsivät vaan jonnekin eikä 10 metriin sillä kameralla. Ja ohjaaja sitten kuvausten jälkeen kertoi, että itse asiassa tuo kuva ei mennyt niin kuin piti, että meidän piti päästä vähän korkeammalle ja me tehtiin sitten tämä kameran liikkeen jatkaminen sitten korkeammalle ja sitten laskettiin, että kuvauspaikalla olisi pitänyt olla 34 metrinen kraana, että oltaisiin päästy sille tarvittavalle korkeudelle. Eli tässä paja-ajossa tapahtuu sillain, että kuvauspaikalla on kuvattu kameraa jo kohti lavastetta, mutta kamera on liikkunut rataa pitkin ja päässyt vaan niin kuin tämmöisen lavasteen niin kuin oikealle sivulle, jonka jälkeen paja on sitten mallinnettu meidän 3D-maailmaan ja tietokoneella jatkettu sitä kameran liikettä sitten niin kuin sinne pajan toiselle puolelle. Ja mennään sitten pikkusen sinne pajan sisään, jossa päästään yhdistymään siihen seuraavaan otokseen, joka on taas kuvattu Porissa, niin kuin jos on tämä pajan sisätilan lavasteet, ja siellä lisätään siihen kameraliikkeeseen. Ja lisätty vielä valtava määrä kipinöitä niin koko ajan, että siellä vimmatusti tautaan täällä pajassa. Siinä on monta kerrosta erilaisia kuvia, erilaisia tapahtumia päällekkäin. Käytännössä työvälineenä meillä on ollut, meillä on kummallakin nyt noi HP:n XV9300 työasemat, jotka on siis tämmöisiä 4 prosessorin vääntökoneita. Ja sitten meillä on verkkorenderöintikapasiteettia 7-8 vastaavaa lisää. Siinä vaiheessa kun hankittiin toi laitteisto, niin koko meidän talon 3D-renderöintikapasiteetti vissiin 10-kertaistui samalla pyöräytyksellä. Mikä oli ihan välttämätöntä, koska kun alkaa tekemään tämmöisiä filmiprojekteja, niin kaikin 3D:n valmistaminen, filmikompositointi alkaa olemaan niin työlästä ja hidasta, että tarvitaan vaan todella tehokasta konekantaa siihen. Koska se lavastetyö on ollut hirveän hienosti tehty, niin siihen on ollut hirveän mukavaa jatkaa siihen niin kuin tyyliin ja tehdään niin kuin ihan niin kuin elokuvan näköistä tehostetta. Että kysymys ei ole niin kuin tämmöisestä Hollywood-sarjatuotannosta, vaan että hyvinkin ehkä persoonallisen näköisistä tekeleistä, jotka on erittäin kiva tehdä. Eikä koko Jade-soturia leimaa semmoinen, että se on hyvin monitahoinen, että välillä mennään hyvinkin pienessä miljöössä, on hyvin pieniä kuvia ja pieniä tehosteita, pieniä korjauksia, mutta välillä mennään sitten valtaviin armeijoihin ja laajoihin kuviin ja jättimäisiin taivaisiin. Skaala, jossa liikutaan, on todella laaja.